Terveisiä. Tänään ollaan rakettien esittelyvideon parissa, eli mä ostin nää tuolta Hauholta Mattilantin tuosta rakettitukun myyntipisteeltä. Täällä on kunkkutykkiä, löytyy tää iso, ja sitten sudenhuuto on uutuus. Sitten tässä on safiiri, tääkin on uutuus. Sitten uraputki tuli kaupan päälle. Sitten tässä on värikkäät roomalaiset. Sitten oukkidoukki, hulapalopata. Hulapalo on ainakin uutuus. Ja sitten noitarumpu on vanha ja sitten legendi. Viime vuonnakin oli toi aika siisti. Sitten Ninja, tää on uusi meikäläisellä. Ja koko rakettisetti maksaa se 74 €, niin ainakin tällä kertaa sitten on erilaisempia raketteja nyt tässä näin tosiaankin. Ei tässä ollut mitään ihmeellistä. Jos tykkäsit tästä videosta pitkästä aikaa rakettia esittänyt, niin hetken ihmeessä tykkäs. Kertokaa alhaalla kommenteissa mielipiteet näistä uutuuksista ja näistä vanhoista raketeista, mitä tässä on. Ostin. Ja tosiaankin Tilkkaa ihmistä mä Ostar 5 siellä julkissa, siellä on 597 tilaajaa ja ottakaa sen tilaamisen ihmeessä ilmoituskello päälle, että pystyy näissä videoissa ajan tasalla, että ette missaa yhtäkään videota täällä kanavalla ja tosiaankin ottakaa myöskin siis noi mun somet tämän videon kuvaukset tuolta alhaalta seurantaa ja tosiaankin jos siellä on muuta kuin tilaa katsomasta videota, niin arvostaa tilasta mun kanava, jos se on siellä suurin osa verrattuna tilaajia tosiaankin. Joo, katsotaan mun kanavaa mahdollisimman monelle kaverille sun muulle tutulle eteenpäin, niin saadaan 1000 tilaa tämän vuoden loppuun mennessä täyteen ja uutena vuotena tosiaankin me nähdään uuden vuoden special tai joku muun videon parissa sijasti. Moro!